Me aloitimme 5 kansanedustajalla. Eli on syytä muistuttaa, että myös kansanedustaja Sari Essayah. Joo. Niin hänen nimensä oli tässä. Hän oli meillä täällä mukana alussa ja valitettavasti joutui lähtemään siinä päivällä. Hän on täällä käynyt muutaman kerran ja seuraa kyllä myös aktiivisesti. Ja kaupungin puolesta haluan vielä tässä kollektiivisesti kiittää kaikkia täällä olevia osaa, jotka on kärsineet minun kollegaalisuudestani ja yhteisestä työstä maakunnankin hyväksi. On ollut vaikeaa. Ne on ollut vaikeaa, mutta hyvin on pärjätty. Ja sitten paikalla on siis meillä 4 näistä 5 kansanedustajasta. Tietysti meidän Tuula Väätäinen, joka on vahvasti sote-puolella ja muualla ja myös toimii tänä päivänä, Ilo Hänelas toimii myös Savonian hallituksessa. Ja sitten Markku Eestilän kanssa teimme varsin päällimmäisenä. Miten sote-asia, miltä näyttää tänä päivänä? Meillä on puhuttu Pohjois-Savon sotesta, muun muassa Varkaudessa, jos ajatellaan sitten valtakunnallisesti, että onko sitten minkälainen himmeli niin kuin pahimmillaan tulossa? No, mä en usko, että on himmeli tulossa. Ja tänä päivänähän kuultiin, ja jonka nyt oli jo tietoinenkin, että Varkauden alueella on todella osattu niin tämä perusterveydenhuolto ja erikoissairaanhoito yhdistää. Mutta että, jotta se toimii, niin se on yhteistyössä KYSin kanssa. Ja sitä kuviota meidän täytyy niin vahvistaa. Että mä ajattelen niin, että meidän pitää kaikessa tilanteessa pitää huolta siitä, että meidän erikoissairaanhoito pysyy ja vahvistuu. Koska sitä kautta myös niin kuin mahdollistuu se, että meillä on myös sitten niin sanottuja etäpisteitä, Iisalmen Varkaus. Ja tämä toiminta olisi sitten niin kuin kattavampi koko alueella. Että täällä on hyvin saatu organisoitua sosiaali- ja terveydenhuolto yhteen. No, täytyy myöntää, että on kovasti vaikuttunut siitä, että miten täällä on pystytty kamppailemaan, taistelemaan kaikennäköisten haasteiden edessä. Tietyllä tavalla, kun on poliisin näkökulmasta ollut vähän erilaisia, erilainen näkökulma ja nähnyt vähän niitä vaikeampikin hetkiä, mitä tämä kaupunki on yhteisön niin kuin kokenut, niin on pystytty taistelemaan ja löytämään ratkaisuja ja tavallaan keksimään myöskin sitä pyörää uudelleen ja niin kuin saatu pidettyä työpaikkoja ja laitoksia. Tällä pystyy sitten tullut vielä kalanjalostus. Kuvia, jotka ovat aivan huikeita, että tälleen niin kuin ruoka-ihmisenä niin erittäin pärättävää ja kiinnostavaa niin kuin käydä näissä laitoksissa ja huomata, että on todellakin niin kuin hieno ja korkean tason juttuja. Et jos ajatellaan niin, että mihinkä me olemme menossa, että siinä niin kuin, että väkiluku vähenee ja meidän pitää koko ajan miettiä uudella tavalla tehdä asioita, ja täällä on tehty uudella tavalla asioita. Että kyllä siinä niin kuin mun mielestä on monessa asiassa niin kuin myöskin mallin ottamista se, että miten ahtaassa paikassa pärjätään, ja kun vaan käytetään sinnikkäästi, ei heittäydytä ja luovuteta, vaan niin kuin kamppailla vasta etitetään uusia ratkaisuja, niin niitähän löytyy. Ja tämän, mun mielestä se on niin kuin se, mikä on mulle ollut se isoin anti täällä, ja taas semmoinen niin kuin tosi positiivinen anti myöskin, että kyllä sitä voidaan pärjätä, että ei koskaan ei anneta periksi niin kuin viimeinen henkäs imastaa, niin silloin ehkä. Mutta että tämä on hienoa. Miten tuo käräjäoikeusasia, kun se on ollut veitin terällä niin sanotusti, miten näit sen? Joo, sehän on meilläkin tässä semmoinen yhtenä teemana meidän porukassa ollut ja pidetty sitä niin kuin keskustelua yllä, ja kyllähän se on epäonnistunut päätös. Että niitä ruvetaan sieltä karsimaan. Ja nyt kun huomataan esimerkiksi Kuopionkin osalta, että meillähän tilat on aivan liian pienet siellä, ja sitten myöskään ei ole rahaa siihen remonttiin, mikä siellä niin kuin tarvitaan. Ja edelleenkin, vaikka käräjäoikeusuudistus on jo tehty, päätöksen on tehty, niin sitä huolimatta mitä ei ole tapahtunut, koska ei voi toteuttaa. Niin ei siinä ole mitään järkeä. Ja kyllähän me nyt ollaan hyvin vahvasti sitä mieltä yllä rintamalla, että se on peruuttava. Että siinä ei ole mitään järkeä, ei tule säästöjä. Ja senkin takia, niin kun, ja jos ajatellaan niin kansalaistenkin niin asemaa ja ihan millä tavalla nyt sitten
tasavertaisuus, oikeudenmukaisuuskin toteutuu tässä maassa, niin se ei puhu sen puolesta. Eli me ollaan kyllä hyvin vahvasti sitä mieltä, että se on peruttavaa. Ja onneksi meillä sattuu olemaan oikeusministerikin vähän samoilla linjoilla, että se ei ole onnistunut uudistus. Tämän puolesta tullaan tekemään kyllä kovasti töitä. Tässä on ehkä hyvä mainita, että hän tavattiin ennen joulua edustaja Semin kanssa, ministeri Henriksson ja hänen valtiosihteerinsä. Ja juuri nämä edustaja Kilven mainitsevat näkökohdat oli voimakkaasti esillä. Ja ministeri näytti miettiväiseltä, kun se tilaisuus päätti. Ja on hyvä kuulla, että jos tällaista tunnelmaa tosiaan alkaa siellä enemmänkin olla, mitä siinä tapaamisessakin on. Mitään käsitystä aikataulusta, milloin sitä voisi jotain liittää. Sen verran viimeis, kun kävin keskustelua tästä asiasta, niin nimenomaan ministerin kanssa niin sanoi, että niin vuodenvaihteen jälkeen palataan ja mietitään, mitä tämä voidaan tehdä. Se, ennen niin vuodenvaihetta, joulun alla käytiin se keskustelu, että ennen vuoden päätöstä niin ei äiti minkäänlaisia päätöksiä täytyy. Kokea kuvauksia. Mutta Henriksson on silloin edellisen kerrankin, kun tämä oli tapetella ja silloin Eestillä te kumppanit, mikä oli hänen kanssa keskustelussa ja silloin se siirtyi tämä päätös, mutta viime kaudella sitten tapahtui sellainen vahinko, jota ei olisi tarvinnut tapahtua. Perustuslakivaliokunnan puheenjohtaja Johanna Ojala-Niemelä oli myös tapaamisessa ja hän on myöskin hyvin pitkälti jakanut tämän ja lähestymistä. Mitä hän on Varkkauden ja Ylä-Savon? Tässä meillä on aika paljon yhteisiä asioita tässä. Kyllä se on niin koko Pohjois-Savon asia myöskin ihan samalla tavalla, että niin todellakin se, että saadaan niitä käräjäoikeuden toimia niin kuin ne pitää toimia, niin kyllä se niin palvelee kaikkien etu, koko tämä etu. Se jotenkin näyttäytyy siltä, että tämä Ylä-Savon alue, Iisalamme ympärillä oleva Ylä-Savon alueella tai Varkauden seurakunta, että ne on aika lailla vastinpareilla. Ja kyllähän maakuntahallinto, maakuntahallitus, maakuntavaltuusto niin on strategiassa lähtenyt siitä, että tämä maakunnan kehitys tapahtuu pääsääntöisesti niin kuin näiden kolmen kaupunkin voimia. Eli siellä on tietenkin Kuopio keskuspaikka ja sitten Varkaus ja Iisalmi. Tätä ei saisi unohtaa koskaan missään näistä kaupungeista, että aina pitäisi antaa arvo toisen kehitykselle. Ja mun täytyy sanoa, että mä oon käynyt täällä Varkaudessa ja tiedän energiaklusterin merkityksiä ja miten hienoja kansainvälisiä yrityksiä, mutta Varkaus jotenkin niin kuin se, ehkä näiden toimialasta johtuen ei tuo näitä yrityksiä samalla tavalla esille julkisuudessa kuin esimerkiksi Ylä-Savo tuo Ponsse, Olvia, Normettia ja Kenellekin ja näitä, ne on niin kuin kansainvälisesti saanut palkintoja, että teillä on niin kuin vastaava vientinyrkki täällä kuin Ylä-Savossa. Siinäkin mennessä nämä talousalueet jopa peittoo Kuopio, eikä tämä ole mikään kilpailu, mutta näin se vaan on. Mutta Ylä-Savo tuo, koska ne on jotenkin niin kuin kuluttajalta lähempänä niin kuin ollut jo tämmöiset kuin sitten tämä energiaklusteri, että nämä on aivan mainioita yrityksiä ja siellä on työntekijämäärä lisääntynyt ja tämä kaikki on tuonut tullessaan ja myös tämä metsäsektorin nousu, mitä Karin kanssa ollaan maa- ja metsätalousvaliokunnassa oltu sitten pönkittämässä lainsäädännön säätämisen näkökulmasta, niin se on selvästi luonut tänne Varkauteen niin kuin uutta valoa ja uskoa verrattuna tilanteeseen esimerkiksi 6-7 vuotta sitten. Että tämmöinen näkemys itsellä tulee ja eduskuntahan on omituinen paikka, että siellähän joskus asiat, joita kukaan ei kannata, etenevät ja asiat, joita kaikki kannattaa, niin eivät etene. Että tämä käräjäoikeusuudistus oli tyyppi esimerkki siitä, että kun ministerit ja ehkä jotkut kansanedustajat lähtee uskomaan ministeriön virkamiehiä sokeasti, niin tähän joudutaan. Kyllä niin monta kertaa itsekin toin tämän käsittelyn yhteydessä, kun se oli lakivaliokunnassa ja täysistunnossa, tämä talouslaskelmat, mitä esitetään, eivät pidä paikkaansa, mutta siitä huolimatta se hallitus sovun merkeissä tämä onneton uudistus vietiin läpi, ja se oli minusta suuri virhe, joka tiedettiin jo tehtäessä, koska talouslaskelmia ei ollut olemassa. Ja mä muistan, kun eräs kansanedustaja mulle sanoi, että hallituspuolueen kansanedustaja, että ei pitäisi seiniin rakastua, niin mä vastasin hänelle täysistunnossa, että joo, ei pitäisi tietenkään seiniin rakastua, varsinkaan kun ei tiedä, mitä ne maksaa. Ja nyt me ollaan juuri siinä pisteessä, ja me juttelimme ennen tätä Varkauden tilaisuutta, meillä on kansanedustajien kanssa WhatsApp-ryhmä, niin että mitkä on meidän yhteiset viestit, niin tässä tulikin hyvin esille, että me kaikki ollaan sitä mieltä, että tämä käräjäoikeusuudistuksen
tietyt sivukansliat, joita tässä maakunnassa on sitten Varkaus ja Iisalmi, niin se pitää purkaa se päätös. Et se on meidän mielipide ja me kaikki ollaan vaikutettu siihen ja keskusteltu ministerin kanssa ja jatketaan sitä työtä. Ja toivottavasti ministeri Henriksson, joka on jo 2011 sillä kaudella oikeusministerinä ollessa vastustanut tätä käräjäoikeusuudistusta. Ja nyt kun siellä on sitten tietenkin muutkin puolueet, jotka sitten on niin kuin myötämielisesti niin kuin nähneet, että se oli suuri virhe, niin me pannaan kyllä toivo sille, että hallitus muutaman paikkakunnan osalta muuttaisi tätä tehtyä päätöstä. Ja siinä tuli, mitä Markku Kilpi sanoi, ihmisten oikeuden pääsy. Ja sitten Iisalmessakin tilanne on se, että omistaja jo ihan julkisella asiakirjalla sitoutui alentamaan vuokraa. Eli nyt ei voi enää niin kuin talousluvuillakaan perustella ainakaan siihen suuntaan, että se pitäisi jättää ennalleen. Koska on halvempaa, että täällä ja sitten Iisalmessa eli Ylä-Savossa sitten toimisi. Sillä on suuri merkitys myös poliisin kannalta ja kaikki nämä asiat, mitkä sitten perusteluissa näköjään ei noteerattu juuri miksikään. Ja toinen yhteinen asia, mikä meillä on, ja se koskee Kuopiota, eli eihän me kansanedustajat voi ajaa joko Iisalmen, Varkauden tai Kuopiota, vaan koko Savo-Karjalan etua tietenkin ja Suomen etua, niin se koskee tätä keskittämisasetusta niin sanotusti, ja siellä on sitten se 6. pykälä tai lohkoiden pykälät mitä tahansa, niin siellä on erästä tai-sanasta tullut aikamoinen riita, koska on tietyt leikkaukset, joita tehdään ehkä parisataa jotakin tämmöistä vuodessa, niin meidän mielestä totta kai ne pitää säilyttää niin kuin yliopistollisessa sairaalassa, eli KYSissä. Ne on näitä keuhko-, ruokatorvi-, haimosyöpiä ja tämmöisiä. On kysymys on siitä. Joo, ja sitten kun se, ja Jyväskylän haluaisi niitä, mutta kun siellä asetuksessa onneton asetus, kun valtioneuvosto aikana teki, niin siellä oli, että pitää yliopistollisesta sairaalassa suorittaa nämä harvinaiset leikkaukset, tietty lukumäärä, tai vastaavassa sairaalassa. Mm. Sitä ei olisi ikinä pitänyt panna tämä vastaavassa sairaalassa, koska se avasi hirveän riidan. Ja nyt tässä asetusluonnoksessa tämä tai vastaavassa sairaalassa, niin se loru on otettu pois. Mm. Ja siitä on noussut sitten tietenkin Jyväskylässä ymmärrettävistä syistä poru, mutta eihän me voida lähteä siitä, jos meillä on Suomessa 5 yliopistollista sairaalaa, jotka on vielä opetussairaaloita, niin eihän niitä voida lähteä heikentämään, koska siellä on taas päivystysvalmius jokaisella erikoisalalla ja näin poispäin. Mm. Että tämä on strateginen kysymys ja me kansanedustajat ollaan tästäkin täysin yksimielisiä, eli käräjäoikeuksien palauttaminen, sivukanslioiden palauttaminen ja sitten tämä keskittämisasetus niin, että nämä vaikeat syöpätapaukset sitten jatkossa leikataan yliopistollisessa sairaalassa. Ne on niin kuin meidän yhteisiä näkemyksiä.